testissä Red Bull energiajuoma. Mikä sitten mukavempaa näin lämpimänä kesäpäivänä, kun kipasta Kawasaki ja Red Bull tai joku muu energiajuoma. Maksoi aika paljon, kun on kuitenkin pieni tölkki 250 millilitraa, kun maksoi €1,90. Mutta maistetahan nyt. No niin, ja nyt maistetaan. On muuten hyvää. Ihan helvetin hyvää energiajuomaa. Otetaan nyt vielä toinenkin. Annetaan nyt 5/5. Hyvää on, mutta pirun kallista se oli, mutta kyllä se 5/5 saa. Laatu nimittäin maksaa. Näin kuvina näihin Red Bullimaisiin tunnelmiin täällä.